Mitä enemmän saatte nuriin, niin voittanut pari pääsee sitten finaaliin valmiina. Jos pallot menee sekaisin, niin sehän meitä niin naurattaa. Aika alkaa nyt! Hyvä! Hyvä. Kato ja Maima sai jo, ei ole saanut vielä... Joo, niin ja kuinka, menekö kaikki keilat vai eikö mene? Ei taida, ei mennyt kolme keilaa vaan. Voi. Ja nyt teillä on siis kieltämättä helppo voitto. Kattokaa näitä. Sama aika, 10 sekuntia. Aika alkaa nyt! Kovempa Aki, ei! Aki, potkasi Aki. Ota käsin kiinni. Eikö ne? No ei kun, potkasi. Kyllä. Onneksi olkoon voittajat. Anteeksi, mä puhuin näille ihan palturia äsken, nimittäin eihän näistä ollut mihinkään. Eikö se kiva olla voittaja? Sitä minäkin nautin niin suunnattomasti. No niin, 15 sekuntia aikaa. Teistä valitaan nyt voittaja, Timo tai sinä. Aika alkaa nyt! Just noin. Hyvä! Siinä on juuri. Ja kova voitto! Hyvä! Ja mainiota, sulla menee kerta joka laatia. Ei vielä. Vielä. Ei, missä se sinne meni? Oi, ei. Kolme. On se keskitaso heikompi. Joo, minä tiedän, että Timo luulee tässä jotakin, mutta hän vaan luulee. Nimittäin niissä kato rakoja noissa väleissä, josta pallo menee monesti. No niin, aika alkaa nyt! Niin, oho! Taitava temppu. Tuleeko enemmän vielä? Ja ai, ei, joka kerralla kaksi. Elä saa viimeistä, elä hyvä mies saa viimeistä. Ei ainakaan vielä saanut, eikä vielä. Yritä nyt! Ei saanut. Voitto yhdellä kerralla. No niin, ja nyt palataan asiaan. 2 vai 3 tonnin haaste? Totta kai 3 tonnin, kaikki sileeksi. Sillä tavalla, joo. Jos minä saan 4, et saa mitään. Jos minä saan vain 3, saat 3 tonnia. No niin, aika alkaa nyt! Ai. Tsemppaa. Menikö vielä yksi? Meni onneksi. Mutta voitin mä tälläkin. No niin, voitin mä silläkin jo. Kaikki sileeksi. Kaikki sileeksi. Pidi paikkansa, mitä sanoit? Niin, sitä mä tarkoitan. Tiesit. Siitä 8 markkaa, jos jotakin tietty. Tiesin.